No mutta morjesta päivää. Taas ois tallipäivä tiedossa. Mitähän sille Sierralle nyt vaan oikein tekis? Korityöt. No niin, nyt olisi revitty suurimmat sähköt tuosta vanhasta moottorista. Tätä voisi vähän pesasta, kun tää on aika törkyisessä kunnossa. Now you push me, I won't tear you. So far before you about to prove it. This time I watch you lose it. You're out of line. Kääntyvyyttä lisää. No niin, tässä nyt rakennettiin tämmönen hieno astemitta tähän, että päästään kattoo paljonko nämä renkaat oikein kääntyy ihan niinku asteissa. Saa nähdä toimiiko tää meidän väkerys, mutta tosiaan ei muuta kuin käännetään tappiin asti ja katsotaan mihinkä nuoli osoittaa. 30. Pumpi pampi, pumpi pampi, pumpi pampi. Habaa löytyy. Noni. Joo. Sehän lähti irti. Joo, tätä kääntymismodia tehtäs niin mä en voi selittää mikä mulla on tässä ideana. Eli tää loka-akseli, tohon tulee jarrulevy ja rengas kiinni. Tohon tulee iskari. Tänne tulee raidetangon pää ja tänne tulee alapallonivel. Eli tässähän on ideana, että se raidetanko ohjausvaihde työntää tätä olka-akselia, niin tää kääntyy tällain. Niin nyt tässä olisi ideana, että siirretään tätä pistettä, mihinkä tulee tämä raidetanko kiinni, tännemmäs. Eli niin kuin ideana olisi, että se sitten työntää tätä enempi, kun tämä piste on lähempänä tätä alapalloniveltä. Ois tosta pistetään poikki. Niin paljonkos me nyt odetaan tästä pois? 2 senttiä ois toi, jos sen vetäis ihan tohon kiinni. Eli tohon kohtaan. I will say to him, you do that. And forget the money. Because if you say that getting the money is the most important thing, you will spend your life completely wasting your time.
You've been doing things you don't like doing in order to go on living, that is, to go on doing things you don't like doing, which is stupid. Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. Hey, come on, come on, yeah, I don't want the pain, a two-step with me, come on, two-step with me, come on, do what you tell, actually, one, two, three, talk to him. Man, I come to this game, man, to change your brain. Man, I come to the game, man, to change the game. On the road to riches, trying to make some change. On the road to riches, never change for fame. I want a normal life, I want a normal life. I want a normal girl, I want a normal wife. I don't care about the bling or the flashy life. Because money ain't a thing if we ain't rapping right. Hey, everyday man. Semmonen siitä tuli. Semmonen siitä nyt sitten tuli, että vielä toi toinen puoli täytyy tehdä, että tässä nyt näkee aika hyvin tämän eron, että kyllä on hyvä. Toivottavasti sauma pitää. Eiköhän se siinä pysy. No nyt on hepattu tää toinenkin kunto. Yes, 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 yes. For the community, but what do you, what is going to be your thing for the community? Nothing. So I really gotta let you know, trying to get it with my flow, I ain't trying to be famous. So I really gotta let you know, trying to get it on the low, I ain't trying to be brainless. So I really gotta let you know, I'm whenever something's low, I ain't trying to be shameless. So I... Nyt kun nuo olka-akselit on muokattu, niin ei kai siinä muuta kuin lätkiä paikalleen ja katsoa, että mitenkä tässä nyt hommassa kävi, että oliko tosta mitään hyötyä vai oliko sitä enemmänkin haittaa. Tässähän tää selviää, kun hiljaa. Joo, nythän tänne tulee ihan nämä vakiojarrut vielä. Ne mä päivitän jossain kohtaa, kunhan mä tiedän, että mitä mä sinne oikein laitan. Minkä auton jarrut tänne sopii ja vaatiiko se jotain muita muutoksia. No niin, nyt nämä olisi molemmat kasattu ja mä laitoin tähän toisen renkaan kiinni. Käännellään noin pyörät maksimiasentoja ja katsotaan, että ettei rengas ota mihinkään kiinni tuolla sisälokasuojan sisällä. Ettei sitten käy mitään hassuja tilanteita tuolla radalla. Elikkä tonne tappii. Kyllä tää näyttää jo heti silmämääräisestikin kääntyvä aika lailla enemmän tää rengas. Joo. Eli tulee äärimmäisen lähelle. Kyllähän toi just mahtuisi tuossa pyörimään. Mutta kyllä se on turhan lähellä, että siinä kun rengas pääsee kuitenkin elämään vähän kääntötilanteessa. Mites toinen puoli? Oikein rohina kuuluu. Mihinkähän se ottaa kiinni? Joo, tuolta näkyy. Ottaa kallistuksen vakaajaan kiinni vanne. Tää ei ole tämän näköinen nimittäin. Mulla on tässä tämmöset kultattavat spacerit. Lätkitään ne paikalleen. Noin meni spaceri kiinni. Eli tää on tämmönen, että tulee 4 mutterilla ja sitten ne vaihtuu pultteihin, että vanne tulee näillä pulteilla sitten kiinni. Ottaako nämä mihinkään kiinni? Täältä kun kääntää tappiin.
hyvä homma. Ja toinen puoli. Sama homma täällä. Nyt se mahtuu siellä pyörimään. Eikä pitäisi ottaa mihinkään kiinni. No niin, nyt tois taas tää meikäläisen tekele mitta-asteikko, että nähdään paljonko nää renkaat oikein kääntyy. Eihän tää kaikista luotettavin millään tapaa oo, mutta onpahan ainakin suuntaan antava. Härskiltä tää kyllä näyttää ja tällainkin, että tulee tuo rengas tuolta noin paljon pihalle. Käännellään sitten tappiin. Siinä on maksimit. Mitä se näyttää? 40. Eli 5 astetta tuli lisää siihen suuntaan. Ja 40 myös täällä. Hyvä muutos. Aika suht pikkuvaivalla ja halvalla. Eli ilmaiseksi. Onhan tuo aika härskin näköinen. Se kääntyy noinkin paljon. Toki muuttuuhan tämäkin vielä aina pikkusen, kun tulee konekeulille ja painoo tonne etuakselille. Nyt se ei ole mitään painoa. Mut juu, hyvältä näyttää.